Nyt on ollut joku 15-20 minuuttia ja en mä jaksa enempää odottaa, mä kuolen nälkään, jos ei nyt tästä rupee jo. On sit millaista vaan, niin kyllä se nyt saa kelpata. Kyllä se ihan hyvän näköistä, ei se nyt ole enää semmoista niin kosteita tai liemistä, kun se oli vähän aika sitten, että se on jähmettynyt. Katsotaan, millainen tämä makutesti tässä on. Onko se hirveä suolasta vai onko se, maistetaan tästä vasemmalla kädellä, tehdään pieni tämmöinen makutesti. On ainakin hyvin tuo juusto maistuu, ihan sopivasti. Eikä ole hirveän suolastakaan. Hyvä, että mä tein tänne kanssa toista paksia, se oli, muistaakseni se oli niin suolainen. Tää ei ole yhtään niin suolainen ja hyvä juuston maku siinä. Tää oli ihan onnistunut. Tätä täytyy varmaan ostaa joskus uudestaan. Tää on helppo ja nopea tehdä, aika nopea suhteellisesti. Joo, no nyt saan ainakin ton syötyä tossa ja salatit elämät taas varmaan siinä kohta valmiina. Että katsotaan ne ja muutakaan. Meinasin jo unohtaa ihan tämän, että ei tehty mitään ilman tota. No niin, siinä oli tämän päivän sitten ruuat. What?